No, sit mä liukastuin ja putos jaltaaseen. Napsi ja taju pois. Tai kuka sitä ottaa ylös sieltä? Dani. Annan jätkä. Hei, mites täällä menee? Hyvin. Siinä tapauksessa talo, eli minä tarjon sovintolimut. Hei, kiitti. Sovinnolle. Pitäisikö oikein supea miettiä niitä Sievisen tupareita? Mun puolesta joo. Mä voin tehdä vaikka soittolistat. Homma on juomat. Onkohan viina ja epilepsia kauhean hyvä yhdistelmä? No ei varmasti oo. Mut mä pidän huoleen, että et sä kosket ton litkuihin. Oh-oh. Me hoidetaan tää. Niin? No, ihan se vaan halunnut moikkaa teitä. Etenkin Violaa. Just. Parempi vaan, että sä lähdet menemään. En mä tullut haastaa Riitaa. Mä kuulin, mitä Violalle tapahtui ja halusin puhua. Viola tai kukaan muukaan meistä ei halua puhua sunkaan. Miksi? En mä voi... Häivy. Mä halusin vaan auttaa. Kiitti. Teille kaikille. Kyllä me jästään. Mira on aina ollut ihan sekasi. Se kuuluisi jonnekin hullukin huoneelle. Siis en mä nyt tietenkään... Ei tee mun toki tarvii varoa. Ei se varmaan silti ollut helppoa nähdä Miraa. Mut kaikki on nyt hyvin. Ja kiitti, että häädätte sen. Niin. Nyt vasta. Anteeksi, että me ei ole puututtu tuohon aiemmin. No pääasiat autoitte mua tänään. No mutta onhan sekin toki ihan mahdollista, että se yritti ihan oikeesti pyytää anteeksi. No okei, ei ole mahdollista. Miro on idiootti. Hän me vihataan sitä. Eiköhän se nyt tajuu ja pysyy kaukana susta. Jos sä vielä yrittää jotain, niin kyllä me jäästään sua.